Tiesitkö, että Suomen ensimmäinen automuseo avattiin Porvoossa Stensbölen kartanon navetassa vuonna 1964? Asialla oli kartanon poika, taiteilija Ivan Wallenskiöld-Rotkirch, joka innostui vanhoista autoista. Ivan hankki nopeasti lähiseudulta joukon vanhoja 1920- ja 30-lukujen autoja. Niiden tiedot kirjoitettiin ylös navetan lehmäkorteille, joissa oli alun perin lehmien nimet ja maidontuotanto. Museo oli auki sovittaessa, mutta viimeistään 1980-luvulla taide vei valtaosan omistajan ajasta. Tällöin automuseon toiminta hiipui. Ivanin äiti testamentasi Stensbölen kartanon Svenska Litteratursällskapetille, mutta museon kalusto ei kuulunut lahjoitukseen. Ivanin kuoltua autot siirtyivät hänen pojalleen, taiteilija Vikko Wallenskjöldille. Museon toiminta ei enää ollut ajankohtaista ja autoille oli etsittävä uusi koti. Monivaiheisen hankkeen lopputuloksena automuseoiden neuvottelukunnan jäsenmuseoista löytyi halukkaita vastaanottajia. Ja Stensbölen automuseon tarina jatkuu nyt automuseossa ympäri maan. Tervetuloa Mobiliaan tutustumaan Suomen ensimmäisen automuseon tarinaan. Näyttely on avoinna vuoden 2027 loppuun.